Okei, tämä eka tämmöinen tutoriaalivideo, jonka ajattelin teille tehdä tässä, niin koskee nyt bufferointia tuolla Qkississä. Ja mä oon tehnyt Qkississä nyt tähän ihan uuden karttaprojektin, jossa tällä hetkellä on kolme eri aineistotasoa. Eli ihan ekaksi mä avasin sieltä GHRZ projektin datakansiosta tämmöisen maakunnat 2012 tämmöisen niin kuin alueraja-aineiston ja mä laitoin ihan sen takia sen vaan, koska mä yleensä kun teen paikkatietojuttuja, mä tykkään tietää, että missä mä menen kartalla ja tämän avulla mä pystyn hahmottaa sen, että nämä paikkatietoaineistot, minkä kanssa mä toimin, ne niin kuin piirtyy oikeille kohdilleen ja niiden ulottuvuudet kattaa tuon koko Uudenmaan maakunnan. Sitten mä oon avannut sieltä vektoridatakansiosta tämän Buildings Points-aineiston, joka on siis MMLn maastotietokannan rakennusaineisto. Ja sitten mulla on tässä pohjalla tämä meidän Sonation projektin tämä Analysis Area Mask-tiedosto, eli tämä landmask.tif, koska tämä on nyt se pohjatiedosto, johon me halutaan sitten kaikki tässä demossa luotavat rasterit kohdentaa. Ja nyt kun mä haluan lähteä luomaan sitä kustannuskerrosta sillä lailla, että mä hyödynnän tätä rakennustietoa, niin mun täytyy nyt tehdä tälle tiettyjä temppuja, jotta mä saan tästä sen tiedon irti, mitä mä voin hyödyntää sitten siinä kustannusrasterin luomisessa. Ja nyt me jo nähdään, että tässä kartalla on hirveästi näitä rakennuspisteitä. Eli tuo Uudenmaan maakunta on tiheästi asuttua aluetta ja siellä vaan niin kuin harvoilla alueilla niin näkyy tuollaista valkoista pohjaa, joka viittaa siihen, että siinä kohtaa ei rakennusta olisi. Tietysti nuo ympyrät on aika isoja, että ne piirtyy toistensa päälle. Mutta me voidaan avata tämä Buildings Points-ominaisuustietotaulukko sille, että klikataan tätä tason nimeä, sitten kakkosnäppäimen kautta saadaan auki tämmöinen valikko, jossa on meille Open Attribute Table-vaihtoehto ihan samalla lailla kuin ArcGIS:ssäkin tehtäisiin. Sitten mä klikkaan sitä. Näin, me nähdään nyt, että tässä kyseisessä aineistossa on mieletön määrä näitä pisteitä. Eli täällä on yli 100 000 rakennuspistettä. Toki osa näistä pisteistä menee yli tuon Uudenmaan maakunnan ja yli tuon meidän analyysialueen. Nyt täällä on erilaisia sarakkeita, joista tämä kohdeluokkasarake on se, mikä meitä kiinnostaa. Eli tämä kohdeluokkasarake kertoo meille ton rakennuksen tyypin. Ja mulla oli siellä PowerPointin puolella niin tämmöinen dia, jossa kerrotaan nyt, että minkä tyyppisiä rakennuksia tässä seipissä on. Ja nyt jos mä itse mietin, että minkälaiset rakennukset vaikuttaa maan hintaan, niin mä sanoisin, että asuinrakennukset vaikuttaa. Eli asutusalueella maa on arvokkaampaa kuin haja-asutusalueella. Ja sitten toisaalta niin kun toimistorakennukset ja muut tällaiset yleiset rakennukset, joissa on siis palveluita ihmisille, niin ne varmaan myös niin kun indikoi korkeampaa maan hintaa. Eli ainakin nämä kaksi ekaa kohdeluokkaa, niin mun mielestä voisi olla nyt semmoiset, että meidän kannattaa tässä kustannuslaskennassa ne ottaa huomioon. Täällähän on myös siis ihan niin kuin vesitorneista lähtien niin merkitty näitä rakennuksia. Eli todellakaan me ei näitä kaikkia tarvita hyödyntää tässä meidän analyysissä. Eli lähdetään tuosta residential ja office or other building näistä kohdeluokista liikkeelle. Ja nyt me haluttaisiin siis valita ne kyseiset rakennukset erilleen tästä meidän Buildings Points -vektoriaineistosta. Ja ihan niin kuin ArcGIS:ssäkin, niin me voidaan täällä Qkississäkin niin tehdä tämmöisiä niin kuin valintalausekkeita tälle ominaisuustietotaulukolle. Eli täällä on tämmöinen työkalu Select Features Using an Expression. Mä klikkaan sitä.
Ja se avaa meille tämmöisen ikkunan, johon me voidaan rakentaa tämä ikään kuin hakulauseke. Ja nyt me halutaan valita kohteita, joilla tuossa kohdeluok-sarakkeessa on tiettyjä arvoja. Eli mä lähden rakentamaan ihan vastaavalla tavalla kuin ArcGIS:nkin puolella, niin tekisin tähän tätä lauseketta. Ja nyt me tarvitaan tietää, että mikä se oli se koodi. Eli meillä on täällä 42213. Mutta tämä on nyt vain yksi. Eli nämä oli vain nyt ne asuinrakennukset. Me halutaan myös ne toimistot ja palvelurakennukset. Eli silloin me voidaan laittaa tähän tämmöinen OR-laajennusoperaattori. Ja sitten taas uudelleen lähdetään kirjoittamaan kohdeluokki. Tämä on kiva, kun tämä näitä meille ehdottaa. Kaksoisklikkaamalla saa hyväksyttyä tuon ehdotuksen. Ja sitten se meidän toinen oli tämä Office or Other Building. Office or Other Public Building. Näin, nyt meillä on siinä hakulauseke valmis. Jos äsken huomasittekin, niin se täällä alareunassa sitten kertoo, jos siinä on joku virhe. Mutta nyt täällä ei ole mitään herjaa meille nähtävissä, eli tämän pitäisi nyt olla ihan ok tämän meidän hakulausekkeen. Sitten täällä Select Features-kohdassa, niin täällä on erilaisia vaihtoehtoja siihen nähden, että onko meillä tässä pohjalla jo olemassa joku valinta. No meillä ei ole, niin laitetaan suoraan Select Features. Sitten voidaan sulkea tämä. Ja nyt me nähdään, että täällä kartalla on kahden värisiä palloja, joista toiset on nyt sitten valittuja. Ja toiset ovat jääneet valitsematta. Seuraava vaihtoehto tai seuraava steppi meillä olisi nyt sitten lähteä bufferoimaan näitä valittuja rakennuksia. Ja se tapahtuu täältä vektorivalikosta. Täällä on meillä erilaisia vaihtoehtoja, joista ensimmäinen on Geoprocessing Tools, ja siellä meillä on Buffer-työkalu saatavilla, eli klikataan sitä. Ja nyt sitten tässä Input Layer-kohdassa se voi teille jo ehdottaa tätä Building Pointsia tai sitten ei, mutta te voitte täältä valita sen alasvetovalikosta. Ja nyt kun se on meillä klikattu, niin sitten tämä on kiva, kun tässä on tämä tiksi Selected Features Only valmiina. Eli kun mä tähän laitan ruksin, niin nyt se bufferointi tehdään vaan noille pisteille, jotka mä valitsin äsken tuosta Building Points-aineistotasosta. Sitten seuraavassa vaiheessa määritellään, että mikä on se etäisyys, millä me halutaan näitä pisteitä bufferoida. Ja no, jos mä mietin sitä, että mitenkä se saattaisi se rakennuksen sijainti heijastua siihen maan hintaan, niin mä voisin ajatella, että no kyllä nyt jostakin asuinalueesta ainakin niin kuin puolen kilometrin säteellä, niin maan hinta voisi olla korkeampaa, voisi kyllä olla jopa kilometrikin. Tehdäänpä niin, että laitetaan kilometri. Tähän tämä arvo syötetään nyt metreinä oletusarvoisesti, niin mä lisään vaan nollia nyt tähän, eli 1000 metriä on 1 kilometri. Sitten tässä vieressähän tämä työkalun helppi neuvoo meille, että mitä nämä eri kentät on tätä segments-kohtaa. Meidän ei tarvitse käyttää, eikä näitä endcap-styleja, näitä join style ja meter limittiä, mutta sitten täällä on tämä dissolve result, ja tämä me halutaan ehdottomasti nyt tiksata, koska jos me ei laiteta tähän ruksia, niin tämä buffer-työkalu tekee sen ympyrän muotoisen bufferin jokaiselle pisteelle erikseen, mutta nyt me halutaan tämmöinen yhdistetty bufferi. Mä näytän kohta, miltä se sitten näyttää. Eli laitan siihen tiksi. Ja nyt on ihan ok, että tämä bufferitiedosto menee tämmöiseksi väliaikaiseksi tiedostoksi. Jos haluatte, niin tässä vaiheessa voitte valita, että tallennatte sen ihan omaksi paikkatietoaineistokseen. Ja nyt sitten vaan täältä alareunasta laitetaan nyt run. No niin, nyt meillä on analyysi valmis, eli tämä bufferianalyysikin on ihan analyysi itsessään. No niin, nyt me nähdään, että
että tämä kilometrin mittainen bufferi niin todella peittää tosi ison osan tästä meidän analyysialueesta. Nyt olisi ehkä saattanut olla fiksumpaa käyttää sitä puolen kilometrin bufferia, jolloin meillä enemmän näkyisi tuota tausta-alaa, mutta mä etenen nyt tällä, koska se tyyli, millä mä ajattelin rakentaa nyt tämän kustannustason, on se, että hän tulee niin kuin erilaisia luokkia tälle pinta-alalle. Eli tähän tulee tuo tausta-alue, mikä näkyy täällä nyt valkoisena, nuo alueet. Sitten tähän tulee tämä rakennusten lähellä oleva maapinta-ala, joka on tämä tämmöisellä kellertävällä värillä näkyvä alue. Ja sitten mä haluaisin tähän päälle nyt tuoda vielä ne teitten, valtateitten läheisyydessä olevat alueet, joiden lähistöllä oleva maan arvo on varmasti todella, todella korkea. Eli mä haluaisin niin kuin ne nostaa sitten siihen kaikista korkeimpaan kustannusluokkaan. Eli nyt kun mä teen epäsuorasti tätä kustannusarvolaskentaa, niin tähän kustannustasoon tulisi silloin kolme eri luokkaa, josta yksi on niin kuin tämä etäiset alueet, haja-asutusalueet, sitten tulisi nämä asuinalueiden lähistöllä olevat alueet ja sitten tulisi vielä tämä valtateitten lähistöllä olevat alueet. Ja nyt mulla on tässä tämä asuinaluebufferi. Ja nyt seuraavaksi sitten mun tarttisi tehdä bufferointi myös niille valtateille. Sitten mä haen ne tieaineistot tänne, eli täältä add layer, add vector layer. Ja nyt se taas löytyy tätä vektordataa kanssa, josta tämä meidän roads lines. Ja mä valitsen täältä tuon shape-failin. Ja nyt nähdään, että siellä on aika paljon noita teitä meillä. Ja tässä on ihan sama asia kuin tuossa rakennusaineistossakin, eli kaikkia näitä teitä me todellakaan emme halua nyt bufferoida. Ja voidaan avata tämä ominaisuustietotaulukko. Ja nyt jos katson taas täältä, niin road line shape, niin täällä nyt, kun mä äsken puhun noista valtateistä, eli haluaisin nyt bufferoida nimenomaan niitä isompia teitä ja niiden ympäristöjä, niin tämä freeway, highway, niin nämä on nyt ne, mitkä mua kiinnostaa. Että sitten jos mennään tähän kohdeluokkaan 12122, niin nämä on jo sitten sellaisia ihan niin kuin normiteitä. Toki te voitte rakentaa tämän teidän niin kuin kustannusanalyysin ihan eri lailla, jos te haluatte tätä vaihtoehto A:ta käyttää, mutta mä lähden nyt tälle valtatielinjalle. Nyt me nähdään täällä nämä valitut tiet niin tällaisella kirkkaammalla keltaisella. Sitten me halutaan bufferoida ne. Eli roads lines, selected features only. Ja käytetäänpä tässä nyt semmoista kapeampaa bufferia. Eli laitetaan tässä niin on bufferin arvoksi vaikkapa
200 metriä. Silloin se bufferi käsittää 200 metriä sen kyseisen tielinjan, eli sen tieviivan molemmin puolin. Nämä muut vaihtoehdot, niin nämä voi olla nyt ihan tällä oletuksella, mutta tämä dissolve result me taas halutaan valita. Noin. No niin, nyt me nähdään, täällä on tämmöisiä kapeita soiroja, eli nyt taas voitte siellä kotona niin ihan vapaasti kyseenalaistaa, että onko nämä mun bufferi leveydet ja tämä mun tapa rakentaa tätä epäsuoraa kustannusarvotasoa niin ollenkaan realistiset, eli tehkää aivan vapaasti eri lailla. Mä vähän ehkä tarkoituksellakin heittelen näitä tässä hihasta, jotta niin huomio tässä minun tekemisessä olisi enemmän tässä, miten tämä bufferointi ja nämä analyysit tehdään Qkississä, eikä siinä, että toistatte ihan täsmälleen tarkkaan sitä, mitä minä teen. Mä nyt vielä zoomaan tuohon landmaskiin. Mä haluan nähdä, miltä tämä näyttää kokonaisuudessaan. Noin. Nyt sitten mäpä otan pois piirrosta nuo pisteet ja nuo viivat. Eli tässä mulla on tavallaan nyt se semmoinen perustieto, minkä mä haluaisin siihen kustannustasorasteriin viedä. No niin, nyt mä arveleisin, että olisi ehkä kiva nimetä uudelleen nämä bufferitiedostot täällä ihan selvyyden vuoksi, niin laitetaan tänne rename layer. Nämä on nyt ne tiet. Ja nämä on ne rakennukset. Ja nyt mä haluan yhdistää nämä kaksi eri bufferitiedostoa. Me mennään taas tänne vektorvalikkoon ja Geoprocessing Tools. Ja täällä on nyt tämmöinen työkalu kuin Union. Ja tämä Union-työkalu niin vertaa kahta vektoriaineistoa, laittaa ne päällekkäin ja luo sellaisen uuden vektoriaineiston, jonka pinta-ala sisältää näiden molempien lähtöaineistojen pinta-alan. Yes. Eli otetaan input layeriksi tämä buffered buildings ja sitten overlay layer, eli se toinen bufferitaso on tämä buffered roads. Ja nyt voi olla, että nyt me halutaan tallentaa tämä tiedosto, eli otetaan täältä Union kohdasta Save to File. Mä tallennan tämän tänne Vector Data -kansioon. Koska mä olen arkkisihminen, niin mä tallennan tämän shapefilena. Semmoinen vinkki aina näiden paikkatietoaineistojen nimeämisessä, että antakaa niille kuvaavat nimet. Noin, se meni läpi. Nyt voin täältä klikata pois näkyvistä tämän Buffered Roads ja tämän Buffered Buildings. Ja nyt me nähdään, että täällä on nyt yksi tällainen taso, jonka nimi on Union. Nyt jos mä täältä otan vaikka tuolla Identify-työkalulla, klikkaan jotakin
kohtaa tästä junion tasosta. Niin mä näen täällä, mitä ominaisuustietoja siihen liittyy. Ja se oli tollainen kohta, joka oli niin kuin tien ulkopuolella. Ja nyt sitten jos... Ja tämä valitsi siis koska tämä on yksi yhtenäinen polykoni nyt, niin tämä valitsi tästä näin laajasti. Itse asiassa, jos mä avaan tämän ominaisuustietotaulukon, niin me nähdään, että täällä on vain 3 eri niin kuin featurea tässä meidän analysoitavassa tasossa. Meillä on tässä tämä keskimmäinen taso semmoinen, jolla on arvo kaikissa sarakkeissa. Eli tämä on nyt se feature, joka kuvastaa niitä alueita, joissa ne 2 eri bufferia menivät päällekkäin. Eli jos mä valitsen tämän tästä, suljen tuon Identify Results. Eli tämä kyseinen feature on nyt se, missä ne molemmat bufferit menee päällekkäin. Ja sitten tämä feature, jossa kohderyhmän kohdalla on arvo 42 ja kohdeluokka on 42213, niin meillä löytyy 42213 täältä. Eli se on sen bufferin perintö, jossa oli pelkästään niitä rakennusbuffereita, eikä näitä tiebuffereita ollenkaan. Ja sitten taas tämä ensimmäinen, jossa on näitä tieluokkatietoja, niin se on nyt sitten tuo feature, joka sisältää ne tiedot. Mutta siinä ei ole ollut sillä kyseisellä sijainnilla nyt ollenkaan sitten sitä rakennusbufferia. Ja nyt meidän pitäisi rasterointia varten osata antaa näille 3 eri kategorialle arvot. Ja nyt mä tuossa aiemmin sanoin, että mä haluaisin, että ne teitten lähellä olevat alueet niin kun menisi siihen kaikista kalleimpaan kustannuskategoriaan. Eli silloin mun täytyy antaa sama arvo sekä tälle ekalle että tälle tokalle. Ja tehdäänpäs nyt niin, mä laitan tämän editointimuotoon tämän. Ja mä voin käyttää vaikkapa tuota kohderyhmätietoa, eli jos mulla nämä 2 ekaa on nyt niitä tiealueita, tiebuffereita, niin mä haluan, että näiden arvo on silloin 3. Mä käytän nyt tässä valmiiksi. Mä olisin voinut myös luoda uuden sarakkeen tähän ja tallentaa, mutta mä en halunnut tehdä sitä. Ja sitten nämä asuinaluebuffereista periytyneet alueet, niin nämä nyt olisi arvoltaan 2. Ja mä en laita 1 tähän sen takia, koska täällä oli myös niitä valkeita alueita, jotka nyt ei ole minkään bufferin sisällä, ja mä haluan, että niille tulee sitten siinä kustannusrasterissa arvo 1. Ja nyt näitä voi niin kuin ajatella sellaisina kertoimina, että nyt mun oletukseni tässä on se, että asutuksen lähellä oleva maapinta-ala on 2 kertaa niin arvokasta kuin se maa-ala, joka on niin kuin asutuksen ulkopuolella. Ja sitten vielä valtateiden lähistöllä olevat alueet niin on hinnaltaan 3-kertaisia niihin asuinalueiden ulkopuolisiin alueihin verrattuna. Näin.
Tallennetaan nuo muutokset tähän union tasoon. Ja sitten voidaan sulkea tämä ominaisuustietotaulukko. No niin, ja sitten meidän pitäisi osata seuraavaksi rasteroida tämä meidän kustannuskerros. Jos muistetaan, että täältä landmaskista meidän piti ne tietyt tiedot muistaa tsekata, koska me halutaan se meidän tulosrasteri tähän täsmäyttää. Eli täältä näkyy nämä rasteritason ulottuvuudet, yksiköt ja solukoko, joka oli 100 metriä kertaa 100 metriä. Eli nämä laitetaan nyt muistiin. Ja sitten täältä rastervalikosta otetaan conversion ja rasterize vector to raster -työkalu. Ja nyt meidän input layer on tämä union. Ja sitten täällä tämä field to use for burn in value, niin nyt valitaan tähän tämä kohderyhmä. Eli tämä kertoo nyt meille, että mitä lukuja me halutaan siihen tulosrasteriin. Sitten ei fixed value to burn optional, tämä oli se arvo, jonka cookies oletuksena piirtää jokaiseen soluun, jonka päälle sitten ikään kuin poltetaan tuo kohderyhmäarvo, niin laitetaan tähän nyt yksi. Raster size units, nämä piti olla georeferenced units. Sitten täällä tämä horizontal resolution, niin tämä pitää olla 100. Samoin tämä vertikaalinen. Ja output extent, niin nyt me haetaan täältä use layer extentin kautta se landmask. Sitten täältä kannatti vielä tähän output data type, niin tähän vaihtaa tuo integer 16, eli silloin se rasterin koko niin kuin tiedostona on suppeampi. Voin tähänkin muuten laittaa tämä pre-initialized output imisyt value, niin laitan siihenkin se ykkönen, niin sitten tämän varmasti pitäisi mennä oikein, mutta mä haluan nähdä sen ennen kuin mä tallennan sitä, niin mä nyt näillä asetuksilla ajan tämän läpi. Se meni läpi varsin nopsaan. Close. Mulla on tässä rasterized, niin tässä piirtyy nyt vaan ykköset ja kolmoset, niin se tuleekin tästä kaksosklikkaamalla. Layer properties ja symbology, välilehden täältä. Niin me nähdään täällä, eli tässä on tällainen stretch-vaihtoehto tässä piirrossa, mutta mä haluaisin oikeastaan, että tämä näyttäisi nyt mulle ne kaikki kolme arvoa. Eli silloin täältä mä valitsenkin render type, niin olisi paletted kautta unique values. Ja tässä voisi olla meillä vaikka tällaiset vihreät sävyt. Jos täältä painetaan classify, niin nyt me nähdään, että siellä on arvoja 1, 2 ja 3. Sitten painetaan apply. Ja OK. Noin. Siinä meillä nyt näkyy ne kolme eri kustannustasoa. Tässä nyt päälle piirtyy vielä tuo maakuntaraja sinisellä, mutta nämä kaikista vaaleimmat alueet, niin nämä on nyt niitä, missä mä oletan, että suojelukustannus on alhaisin. Ja sitten nämä tällaiset keskivihreät on niitä keskimääräisen hintaluokan alueita, jotka oli nyt lähellä asuinalueita, ja sitten täällä näiden
altateiden lähistöllä olevat alueet olisi nyt sitten kaikista kalleimman hintaluokan kohteita. Ja nyt tämä kustannustaso on niin rajattu tuon Landmask-tiffin mukaan, joten me voidaan periaatteessa nyt kokeilla viettää seuraavaksi sitten sille Zonationiin. Mutta nyt mun täytyy vaan tehdä se temppu, että mä tallennan sen omaksi TIFF-tiedostokseen, koska sitähän mä en äsken tuossa tehnyt. Eli otetaan täältä kakkosnäppäimen kautta export ja save as. Tämä voi olla geotiff-muodossa aivan hyvin. Ja file name. Indirect costs. Voidaan vielä ottaa tähän extenttiin tämä landmask ihan niin kuin varulta, että tämä varmasti menee oikein, mutta nuohan ei muuttuneet nyt tässä. Resoluutio, tämä on tärkeä, että oli tämä 100-100. Täältä me käydään vielä hakemassa se oikea tallennuspaikka. Mä lupasin, että tänne GHRZ-datakansioon tämän voi tallentaa. Noin, nyt se näkyy siinä. Ja sitten hyvä, okay.